Siinä on... jos itä on täällä päin, niin toi on suunnattu just jonnekin tonne päin. Itää otetaan vastaan vielä jotain. Mennään katsomaan toistaiten. Tossa on ollut joku parkkipaikka. On tää jonkun aikaa tässä. Mitenkä kauan tää on ollut? Tää on ihan niin kuin annetaan... No on ne lukossa. Ovat lukossa. Eikä sinne saa mennä ilman lupaa. Täälläkään ei kai saisi olla ilman lupaa, mutta toi navigaattori nyt mut ajatti tänne. Ihan hyvä navigaattorihan toi on. Tässä näkee ihan uusia perspektiivejä. 8.30. Tosta voi soittaa apua. Puhelinkoppi! Niin on. Taksi. Auto. 949. Tästä on muuten jonkun tovi aikaa. Nyt mä oikeesti rupes kiinnostaa. Nimittäin syödään tossa noin. Tää on joku tarkastusasema. En tiedä saaks täällä olla, mutta... Katellaan nyt, miltä tää vanha asema näyttää. Taas vielä ihan pelastettavissa. Mä en ymmärrä, miksei tähän... Tulkaas pojat tänne! Miksei tänne oikeesti mitään toimintaa voi järjestää? Miksi nää antaa vaan lahota näitten vanhojen valtion rakennusta? Mutta valtio haaskaa oikeesti niin paljon, että sitä ei monikaan ymmärrä. Tää on ihan älytöntä haaskaamista. Luulisin, että tälläkin asemalla olisi jotain järkevää käyttöä. Hei, ei saa ohittaa. Sitten tollasiin johtoihin ei saa koskea, mitä tossa on. Kun ei tiedä, onko niissä jännite. Niissä voi olla... Älä koske! Aina pitäisi mitata ensin, kun tollasiin on. Tules tänne nyt! On tää vähän luonto on alkanut ottamaan. Luonto on alkanut ottamaan haltuun ihan selvästi. Oiskohan se meidän, mä laitoin ihan pienelle sen hernekeiton pyörimään. Tää on epäilyttävän näköinen tämmönen. Ei saa koskea niin. Tos voi nimittäin ollakin jotain. Älä koske! Se on hiekkaa. Tulkaas tänne, kohta mennään syömään. Siitä lähti lintu. Tästäkö se on ennen mennyt Venäjälle se liikenne? Kyllä on, enpä se olisi uskonut, että pakotteet näin pahasti purasee, että lähtee ihan... Hei, ei saa ohittaa. Lähtee puutkin kasvaa näin nopeasti. Niin pitkään on ollut pakotteet päällä. Nyt lähdetään syömään. Onko nälkä? On. Onko kova nälkä? Joo. Tuo jälkeen niin sitten tulemme katsomaan, että... Missähän se uimaranta muuten olisi? Hei, tuolla on järvi. Niin. Hei, me katsotaan, kun me syödään. Ei tosta pääse. Katsotaan. Kai siellä joku rajavyöhykemerkki on, jos oikeasti. Joo, mutta tuonne olevassa uimarannassa ei ole pitkä matka. Nyt sieltä tulee joku auto. Tuonne olevaan paikkaan uimarannalle ei ole pitkä matka. Niin, kyllä. Niin. En tiiä. Tuleekohan ne kyselee meiltä jotain? En tiiä. Nyt lähdetään syömään. Täällä ei sitten. Ei, kyllä siinä näköjään ihan saa ajaa auto. Hei, mua ei saanut ohittaa tänne. Kyllä sit näköjään saa mennä. Mua ei saa ohittaa. Mä haluaisin olla sinun vieressä. Saat tulla vieressä, mutta ohittaa ei saa. Onkohan meillä ruokaa täällä kohta? Kohta on sapuskaa. Sitten käytetään tätä näitä. Täällä on pikkuapulainen, käyttää tätä. Joo, saat olla vieressä. Tää aina tää radiotekniikka kiivastaa näitä juttuja meikäläistä.
Hänäs tänne pusikkoon, jos no koirat tekis jotain. Koirat tekis jotain. Täällä ei sittenkään mitään. Täs menee rada ja rajavartu. Kyllähän ne näköjään täs ajelee. Niin, just tolleenhan siinkään. Mut tulipahan syötyä vanhalla tulliasemalla. Ihan hyvät sapuskathan siinä oli näköjään. Tosin oma tuotantoa. Mä en tiedä, onko se järvi tuolla. Täytyy lähteä katsomaan. Hei, rakkaat kansalaiset. Siinähän on... Muuten Saimaan kanava menee tossa. En mä tiedä, että se siinä menee. Joo. Ja siinä on uimaranta. Nuijamaan uimaranta. Nyt me lähdetään sinne polskuttelemaan. Olisi kiva tietää, mitä nämä tekee niin kuin silleen, koko aika tässä niin kuin pyörii. Tai ehkä ne tekee niin sanotusti töitä siinä, mutta siis niin kuin, on täällä näköjään aika hyvä tää tarkkailu. Tässä voisi olla muuten turvallinen paikka olla yötä. Mä en tiedä, tulisiko kukaan häätää, mutta tässä pörrää näitä rajavartioston autoja meinaa ihan oikeasti jonkun verran. Tonne meni äsken yksi, niin heti perää tuli tuolta seuraava. Se on varmaan 7. rajavartioston auto, mutta mä haluaisin tällaisen kompleksin itselleni. Vaiko saisi tällaisessa olla? Se on jo alkanut rappeutumaan muuten tuolla jo tuo muuraus tuolla ylhäällä. Näettekö, tiilet on lähtenyt meneen. Sitten tohon pääsis vahtimaan, että mitä vieraanvallan puolella tapahtuu ja näin. Vanha vartioasema. Tässä syötiin muuten nyt sit perunamuusit, että hetkinen, toi vaunu mahtus muuten tohon alle. Näyttäis kyllä siltä, että se siihen mahtus. 2.3. 2.3 toi nyt toi vaunu suurin piirtein on. Jees, jatketaan matkaa. Mennään tohon uimarannalle. Tuossa on uimaranta. Meidän pois valtion metsä. Ei ne ole poliiseja, ne on rajavartioita. Tykkääkö ne rajavartion metsä? No ei ne ainakaan tullut meille sanomaan mitään. Kai ne tykkää oman maan kansalaisista. Nyt lähdetään sinne uimarannalle. Mennään uimaan. Se on kyllä voi olla tosi kylmää hei sitten se vesi. Se voi olla vielä kylmempää kuin mitä oli se aikaisempi paikka. Kuka sanoi, että kotimaan matkailu ei ole muka jännittävää? Täällähän on enemmänkin näitä rajavartioita. Mutta täällä se ainakin se uimaranta mun mielestä on, että tänne nyt vaan katsomaan sitten, että... Tässäkin olisi nätti paikka. Venäjän raja näkyy, mutta jossain mä tuolla... Se on tossa, onks toi, ei toi merta on, mutta onks toi nyt Saimaata vai en mä tiedä mitä toi on. Mutta jossain se on se rajapyykki. Jossain se on se rajapyykki ja mä en tiedä, onks tässä joku näitten vartiopaikka vai mikä. Mutta tässä pitäisi olla ainakin merkattuna joku uimaranta. Mä en tiedä sitten, että pääseekö tässä uimaan. Sit mihinkään reunalle ette pojat mene. No ettei tipu järveen. Kato, tuossa on mun pyhä. Vai, raja, otetaan vastaan, mä jo veneen lasku paikka toi. Me ollaan tässä. Siinä se menee se Saimaan kanava siinä vieressä täällä itärajan suunnassa. Se tulee tuolta Lappeenrannasta saakka ja sillä pääsis veneilemään mukavasti. Kumpakohan suuntaan se muuten virtaa? Virtaako se jonnekin suuntaan? Mä en ole ihan varma. Mut navigaattori väitti, että uimaranta on täällä.
Mut se on itse asiassa tuo rajavartija sanoi mulle, että tota, se on pätkän matkaa tonne päin. Lähdetään katsomaan, mistä löytyy. Ihan ei kuulemma vaunulla pääse, mutta joutuu vähän matkaa kävelemään. Käydään katsomassa, mistä se löytyy. Mistähän tästä saa muuten ajaa tonne päin? Saaks tässä ajaa tonne päin? Vai pitäis mun ajaa tuolta? Mä en nyt ihan tarkkaan ottaen tiedä. Kun tossa meni niitä autoja, niin pitäis nyt varmaan vähän katsoa, että missä sitä ajelee. Mulla on nyt tässä. Pitäisikö mä mennä tänne? Täälläkö se uimaranta nyt sitten olisi? Nuijamaan uimaranta. Tuvallahan se on. Tossa se on. Käydään katsomassa, päästääks me. Sit siitä ei saa pitkää matkaa uida. Meneekö tää nyt taas jotenkin väärin? Ei, katsotaan. Nyt tää yhtyy tähän samaan. Tos menee toi raja-aita. Onkohan tää Suomen itäisin uimaranta? Tuli vaan niinku mieleen. Tästä pitäis lähteä joku tie. Siellä on puoli. Onko siinä? Siinä on parkkipaikat on tossa. Tästä lähtis nyt joku tie. Pääseekö sinne? Saaks sinne oikeesti ajaa? Katotaan. Onkohan tää nyt oikea? Siis mä omasta mielestäni menin oikein, mutta en mä nyt sitten mennytkään oikein. En mä nyt sitten mennytkään oikein. Kattokaa, jos sieltä tulee auto. Mun pitäis päästä oikaiseen, mutta tossa on toi tolppa. Tää menee... Siinä on... Hyökän tolppa. Mähtyis tää kääntymään tästä. Siis se uimaranta... On siis tuo. Mä en nyt enää tiedä, missä se nyt on. Tän mukaan mä meen nyt lähemmäs. Onko se, näet sä jossain uimaranta? Missä? Ai siinä alla. Ei sinne pääse autot. Jätetään autot täällä. Onko siinä oikeesti uimaranta? Jätetään sitten tähän. Nyt on muuten hyvät uimarannat täällä. Venäjäkin näkyy siellä ja sinne ei saa mennä, mutta käydään nyt tässä uiskentelemassa. Uiskentelemassa Nuijamaan uimarannalla. Pääset sä sieltä? Nonni, mennään uimaan. Tämähän on hyvä uimaranta. Tosi hyvä uimaranta Nuijamaalla. Suoraan tässä Venäjän rajalla. Tuolla me äsken oltiin, se uimaranta on tässä.
Hyvältä näyttää. Venäjä on siellä. Halvat polttoaineet. Ja iloiset uimarit. Kyllä se hyvät kyydit anto. Kyllä Venäjän rannalla, rajan lähellä parempaa uimavesikin. Näin se menee. Halvempi bensa ja mukavampi uinti. Tää on valtapaana oikeesti, mutta täällä sitä vaan parkkeerataan ennen tulliasemaa. Tai raja-asemaa. Sillä mennään. Tästä on muuten mennyt sitten oikeesti varmaan miljoonia litroja pirtua ja tupakkaa ja kaikkea muuta sellaista, mitä ei tänne saisi tuoda. Väitän, että tässä sitä on virrannut. Mikä tää on? Tässä menee joku... Mikä tässä menee? Joku... Käydäs katto. Mikä tie tässä menee? Sinne ei saa mennä. Hei, pääseehän sinne uimarannalle autolla jostain? Mistähän sinne pääsee autolla? Kyllä sinne jostain autolla pääsee. En tiedä mistä. Niin, täältä olisi päässyt jostain. Mistähän se tulee? Jostain tulee. Mutta ei siihen olisi viittinyt ehkä vaunulla lähteä venkslaamaan. Ei kiitosta. Eiköhän me lähetä menee taas johkusuuntaan. Katso, tuo vielä moehtaa. Sit katsotaan vielä kerran, että kaikki on kunnossa. Ikkunat kiinni. Ikkunat kiinni. Vesipönttö ylhäällä, luukut kiinni. Joo, hyvältä näyttää. Mennään. En laita nyt sitä lukkoon ollenkaan. Noin, nyt se on silleen kiinni, että se pysyy kiinni. Nyt on Nuijamaa. Nuijamaa nähty. Nuijamaa on nähty. Hieno homma. Käytiin tuolla rannalla uimassa ja Tämmerannon mittarissa ja 260.6 km. Ja nyt me lähdetään jatkaa niinku tätä kuuluisaa matkaa tästä, että minne päin sitä nyt sitten. Älä riehu, Jouko! Hei, nyt lopetatte sen nahistelun oikeesti, pojat, sieltä. Minä niitä ampuankin, mulla ei ole uuta hommaa. Meiltä on kotiin pitkä matka, hei. Joo. Nyt lähettiin. Nyt me lähettiin. Venäjän raja oli tuossa 300 metrin päässä. 300 metriä, joo. Meneekö tää nyt ohi tosta rajasta vai miten se pitäis ymmärtää? Mennään täältä. Meillä on nyt tullattavaa, niin mennään tästä näin. Meillä on tullattavaa. Missäs me oltiinko me äsken tässä? Joo. Oltiin. Mitäs me tehtiin? Mitä tehtiin? Laitettiin vaunut. Mitäs siellä vaunussa tapahtui? Syötiin. No niin, syötiin. Mitäs me syötiin? Mummon muusia. Kyllä. Ja nyt ei... Okei, näin tässä yksi. Nyt ei masu mökötä, vai mököttääkö? Ei. Nyt ollaan rajatiellä tässä ajelemassa ja... Ja navigaattori ei näe mitään. Saimaan kanava menee muuten tosi ihan vieressä. Ja toski olisi joku levike. Kyllä täällä pystyisi varmaan hyvinkin yöpymään. Tuo rajavartija, kenen kanssa mä tuossa äsken juttelin, se ei kyllä ollut hirveän mielissään siitä, että olisi tuossa yötä, kun siinä on kamerat, kun pitää kuulemma töissä vahtia. Vielä on vielä pitää vahtia kuulemma kovasti, niin... Ja niin kuin sen ymmärtääkin kyllä, että pitää vahtia ja näin. Ihan selvä asiahan se on. Ihan selvä... Mitä sä teet? Selvä asiahan se on, että...